Kun seuraavan kerran avaatte jääkaapin, niin luokaa pieni ajatus meille journalisteille sekä Australialle. Ja ennen kaikkea skotlantilaista alkuperää olevalle insinöörille ja lehtimiehelle James Harrisonille. Once a jolly swagman camped by a billabong under the shade of a coolibar tree. Erilaisia koeluontoisia keinotekoisen kylmän synnytyslaitteita oli ollut jo vuodesta 1748 alkaen, mutta James Harrison onnistui ensimmäisenä valmistamaan käytännöllisen ja toimivan jääntekokoneen vuonna 1851. Harrison oli skottisyntyinen lehtimies, joka muutti 1830-luvun alussa Australiaan Melbourneen perustaakseen sinne lehtipainon. Hän toimikin lehtimiehenä, päätoimittajana ja Melbournein luona sijaitsevan Geelongin kylän paikallispoliitikkonakin, kunnes hänen uransa keksijänä alkoi. Hän nimittäin puhdisti painokirjaimia eetterillä, jolloin hän huomasi, että höyrystyvä eetterineste sai aikaan sen, että metalli yllättäen viileni. Kehitettyään päässään ajatusta toteuttamiskelpoiseksi kylmäkoneeksi, hän rakensi sellaisen vuonna 1851 tuolla Geelongissa Melbournein luona Barwonjoen rannalla. Harrison perusti jään myyntipisteet Melbourneen ja Sydneyhin vuonna 1860 ja sai sen jälkeen kuningasajatuksen. Kylmälaitteiden avulla voitaisiin Australiasta rahdata laivoilla halpaa pakastettua lihaa Britanniaan ja tehdä näin ollen paljon rahaa. Niinpä vuonna 1873 laiva nimeltä Norfolk lähti matkaan, mutta lasti pilaantui. Harrison oli päättänyt laittaa laivaan paljon jäätä jäähdytyslaitteiston sijaan, joten kun jää suli oletettua nopeammin, ei tulos ollut todellakaan kovin hyvä. Harrison teki konkurssin ja palasi Melbournein toimittajaksi, kunnes päätti yrittää jääbisneksessä uudelleen ja laivasi taas kerran lihaa jäähauteessa kohti vanhaa mannerta. Lihan kuljettaminen Eurooppaan näitä jäätä sisältävillä laivoilla ei oikein onnistunut, jää suli ja liha happani. Harrison koitti samaa ideaa kahteen kertaan, ennen kuin sitten joku hänen jälkeensä itse asiassa parin vararikon jälkeen keksi, että nyt rakennetaan jäähdytyskoneisto laivaan, eikä sählätä enää jäiden kanssa. Ja sitten hän homma alkoi toimia ja nyt hän jäähdytyskoneistoja on sitten joka paikassa, muun muassa siellä kotona jääkaapissa. Harrisonille ei käynyt kovin hyvin, hän koki siis vararikon parikin kertaa, mutta kiitos hänen, meillä on nyt siis jäähdytyslaitteet.